Loistavaa päivää kaikille ja tervetuloa uuden ottelupäiväkirjan pariin. Tämänkertaisessa jaksossa me lähdettiin Maarianhaminaan katsomaan IFK:iden välistä derbyä. Mahtasut painaa jo nyt likeen, jos sä oot ikin käynyt futismatsissa, eli aika helppo tehtävä. Mut hei, tervetuloa videon pariin ja no, te pääsitte katsoa sen nyt. Kello on 5 aamulla ja tästä se päivä lähtee käyntiin. Rankka päivä tulos, mutta nyt mä... Voin sanoa, että aamu alkoi todella aikaiseen, mutta hampaat pitää aina muistaa pestä. Tässä on muuten outfit tälle päivälle. Se on mahdollisimman rento, sillä laivas oltais pitkää. Ja tällä kertaa auto juomana toimi Trippi, legendaarinen Trippi. Alkoi pikkuhiljaa myös satelee ja pelotti, että mitäköhän tästäkin reissusta tulisi, mutta onneksi tässä laivassa on katto. Kyllä, niissä yleensä on katto. Ja tässä on muuten meidän hytti. Siellä muuten minä on peilin kautta gang gang, mutta... Kyllä te olette käynyt laivassa. Kyllä te tiedätte, miten tämä toimii. Oikein hieno ja puhdas hytti. Ja hauska, miten nykypäivän telkkarit on entisiä tabletteja. Ei kun mitä, nyt toi meni ihan väärin. No tässä on vielä vikaksi sitten laivan vessa, joka oli tietenkin ihan magee ja pöytä. Aika mageet IFK-fanit oli alkanut laulaa tuolla laivassa, toivottavasti Skide ei pelottanut, mun mielestä se oli ainakin aika siistiä. Ja hei, meidän ensimmäiset askeleet Maarianhaminassa pysty alkaa nyt. Mulle tuli aika shokkina se, että täällä ei puhuttu suomea, mutta sen tää ottelu näkyi isoilla kylän billboardeilla todella suurena. Ja tässä olisi taas tän reissun majoitus, room touri, niin voisi sanoa, koska tää on käytännössä 10 neliöä. Täällä pitäisi yöpyä 3 henkilöä. Kyllä se aluksi vähän ahisti, mutta oikeasti se oli yllättävän mukava. Mä varaisin tuon yläsängyn tosta ja kyllä se oikeasti meni, kun lämmityksen sai päälle. Täällä tulee vettä aika kovaa ja mulla on huppari. Nyt pitäisi löytää safkapaikka sit stadikalle. Katsoo matsia. Kingeikin on tulossa hyvä määrä, mutta saa nähdä minne päädytään safkaa, ei mitään tietoa. Katsotaan, miten me selvitään tästä säästä. Ihan karseen. Ruokapaikaksi tällä kertaa valikoitu Kino-niminen mesta. Ja mun heikolla ruotsilla mä luulin tilanneeni kebabin, mutta mä tilasin pizzan, jos on kebabia. No mut se oli hyvä yritys ja hyvä se ruoka oli. Mä ostin myös takin kirppikseltä. Mä en tiedä miksi mä kerron tämän, mutta se oli siisti takki. Me päästiin myös lähestymään Wiglöf Holding Arena. Päästään nappaamaan ensi kosketukset meidän tämän päivän näyttämöön. Päästään katsomaan, mitä näyttämö näyttää ja 2 tuntia aikaa. Lippuja ei myydä netistä, liput myydään. Täällä ihan paikan päällä. Katsotaan saadaanko meistä niitä. Muuten aika floppireissu, jos ei saada. Siinä näkyy vielä vähän hinnastoa. Mun mielestä oli oikein sopiva hintaset, mutta aikuinen oli vähän liian kallis. Ja tässä se on. Matsi lähti käyntiin. Ei ku mitä? No, me löydettiin oikea kenttä. Toi oli joku ikämiesten ottelu. Tältä se näyttäisi. 360 kuvakulma tästä stadionista. Oikein toimiva yksipuolinen katsomo, mutta se on hoidettu huolella. Katto lähtee ylöspäin ja se on täysin positiivinen asia. Me päästiin seuraamaan joukkueiden lämmittelyyn ja kaikki oli valmista todella tärkeeseen otteluun. Me toivotettiin molemmat joukkueet sisälle kentälle ja tästä se ottelu pääsi alkamaan. Molemmille älyttömän tärkeä, sillä sarjas ei ollut hirveästi eroa näiden joukkueiden välillä. No, IFK nyt on ihan omaa luokkaansa. Mutta vaan 8 minuutin jälkeen IFK, Helsingin IFK, pääsi 1-0 johtoon ja Kingit rakasti sitä. Päästiin sen jälkeen myös kattelemaan vähän hintoja. Ja no, Suomen takaa Tenoita. Mun mielestä ei ollut edes paha. Tää taisi olla 3 euroa. Mä kutsun muuten Helsingin IFK:ta tässä HIFKiksi. Ja IFK on sitten Maarianhamina. Koitetaan pysyä kärryillä. Ja hirveä respekti tälle nuorelle huutajalle. IFK!
tuolla HIFK:n puolella oli parikin nuorta kannattajaa, jotka veti loistavasti noita chantteja. Hirveä iso respekti. HIFK pääsi yllättäen myöskin hyökkäämään, joka oli suuri poikkeus. Ja tässä pelissä tapahtui välillä ihan ihme juttui. Siis asioita, joita tosi harvoin Veikkausliigassa näkee, ja kohta se saatte vähän esimerkkiä siitä. Maaria Haminallakin oli erikoistilanteita, mutta ne on valitettavasti aika vähissä ne spesialistit näissä matseissa. Varsinkaan HIFK:llä, eli helsinkiläisillä. Ei niitä oikeastaan oo, ja kun Pipe Saiskin lopetti uransa yllättäen, niin se oli aika iso shokki. Mutta kattokaa tätä puolustamista. Ihan jäätävää taistelua. Mahtava respekti. Ja heti perää tällainen. Nyt sitä taituruutta löytyikin, aika yllättäen. Tämä muuten oli ihan pikkasen paitsio. Hyvin näki linja. Mitäs muuta tässä on sanottavaa? Tilanteita on paljon, eli nauttikaa. Maaria Haminan puolustus taisteli sen, mitä pystyi, ja yllättäen he sai myöskin pilkun. Tämä oli ihan katastrofi. Se ei todellakaan ollut pilkku. Mutta maarianhaminalaiset tykkäs todella paljon tästä, ja ottelu on nyt 1-1. Mitä vaan voisi tapahtua tässä matsissa. Ja niin tässä meinaskin tapahtuu. HIFK Veskarilla taisi olla jotain 11 torjuntaa ja Maarianhaminan Veskarilla 1, mutta ei sitä lasketa. Se oli silti jännittävä ottelu. Eka puoliaika 1-1. Innolla odotan, mitä toka puoliaika tuo tullessaan. Veikkaa, että peli päättyy 2-2 tälleen. Mun on henkilökohtainen puoliaika veikkaus, mutta ihan hyvä meininki. King ei ole paljon, ne pitää hyvää ääntä ja kyllä me kuullaan vielä maarianhaminalaisistakin. Ei ne huuda mitään, niin ei tässä ole kuvattavaa. Mä nyt käytännössä vaan kuvaan ihmisiä täysin turhaa. Ei ne tee mitään. Toi oli turha reissu. Ei siellä ollut ketään. Tai ei ainakaan huutanut mitään, mutta ehkä ne sieltä heräilee, saadaan joku klippi, mutta nyt mennään seuraa takas matsiin. Ottelu edetessä molempien joukkueiden paine tehdä maali kasvo ihan valtavasti. Tämä oli älyttömän tärkeä matsi ja sen huomasi, koska molemmat halusi tehdä niitä maaleja, mutta puolustaminen oli kyllä todella heikkoa tänään molemmilta osapuolilta. Joka tapauksessa viihdyttävältä on näyttänyt, yleisöstä ei ole vieläkään kuulunut juuri mitään ja mun harmittaa se. Mä olin joskus kuullut, että Maarianhaminalla on tosi hyvä meininki ja ehkä se on se yhteisö. Tää oli vielä ihan hauska. Melkein saatiin loistava klippi, mutta sit piti tulla se joka kertainen Suomi-futislaukaus, joka huvittaa aina. Miksi se tulee aina joka matsissa? Kulmapotkuja, vapaapotkuja ja mitään ei syntynyt, vaikka HIFK:n puolustus on ollut todella heikko tällä kaudella. Lisää Suomi-futislaukauksia ja nyt pitää pikkuhiljaa ottaa jonkinnäköinen välikatsaus, koska ihan sairaan paljon tilanteita. Kotiyleisö kyllä elääntyi näihin tilanteisiin loistavasti ja tuo räjähti joku ihmeen paukkupommikin. Ei mitään tietoa, mistä se tuli. Jos joku tietää, niin kertokaa kiltti kommenteissa, koska se oli tosi hämmentävä tilanne. Ja kattokaa. Koko yleisö villiintyi, mutta ei valitettavasti maalia. Ottelu päättyi 1-1. Oikea loistava ottelu. Ihmiset tykkäs ja Kingeiltä vielä vikat huudatukset. Nuo yökin täällä nukuttu, oikein kiva paikka oli Maarianhamina. Hirveen hyvin ei Suomella pärjännyt, mutta silti pärjäs kuitenkin ihan hyvin. Näitä kuvaamalla pääsee mitä ihmeellisimpiin paikkoihin. Nytkin mä oon jossain Suomen ja Ruotsin rajan vieressä. Ja tää on ihan älyttömän siistiä. Käykää tekin kattoo Suomi Futista, koska se mahdollistaa näin mahtavia juttuja reissuihin, joihin ei uskoisi, että olisi mahdollista. Tekisi mieli sanoa, että näihin kuviin ja tunnelmiin lopetetaan tämä video, mutta ei, tässä on vielä pari klippiä. Me käytiin pelaa kans minigolfia, arvatkaa kuka vei, no tietenkin minä, ja no, aika kliini, lähellä siis, toi oli kliini. Ja me ollaan laivareissulla. Mä ajattelin, että ränkätään tässä tää reissu nyt, kun mulla ei mitään muuta tekemistä olekaan. Mitä me annetaan ottelulle? No matsi oli tosi viihdyttävä, ehdottomasti 4.5/5. Oli tosi huikee, mahtavia torjuntoja IFK Veskarilta. Olisiko Almeida? Saatan sanoa väärin, mutta joka tapauksessa mahtava matsi. Tunnelma pelissä Stanin Kingien ansiosta. Kolmonen vaan sinnekin, että mä en nähnyt kertaakaan.
Maria Aminan kannattajia. Mä en nähnyt yhtäkään sellaista, joka olisi huutanut, vaikka mä ihan koitin etsiä teille sitä videolle. Ja mikä sitten viimeisen? Hintataso. Se oli ihan jees. Aikuisen tippu 19, se on vähän liikaa. Muuten oli kyllä oikein hyvä hintataso. Juoma oli 3 euroa muistaakseni. Oli makkaraa 2 eurolla ja annetaan hintatasolle 3. Se on ihan perushyvä. Joka tapauksessa oli tosi siisti reissu. Mahtavaa, että sä oot päässyt tähän asti videoon. Ja minne seuraavaksi? Loppu kommentit otetaan himassa. Eli nähdään siellä, mä teleporttaan tästä sinne, moro. No huhhuh, nyt on uusi paikka vallotettu. Maarianhamina oli aivan loistava paikka. Olisi ollut kivempi saada kotiyleisöstä vähän enemmän irti siinä mielessä, että pelissä ei tapahtunut mitään ristiriitasta. Olisi ollut kiva saada kotiyleisöstä vähän enemmän irti, mutta joka tapauksessa paikka oli tosi eksoottinen, selvästi yksi koko Pohjoismaiden eksoottisimmista jalkapalloseuroista, joten oli ihan mahtava päästä kokemaan toi kaikki ihan omiin silminkin. Iso respekti myöskin Stanin Kingeille, kun lähtivät noin suuriin joukkoon kannustamaan IFK:ta. He teki tosta tunnelmasta aivan loistavaa. Ja tässä lopussa tuli myöskin mieleen, että multa vähän väliin tullaan kysyä kuvia, ja se on täysin okei. Tulkaa aina, mä lupaan joka kerta, kun mulla on vaan aikaa, eli 99% ajasta ottaa sen kuvan. Ja varsinkin, jos sä oot pikkupaikkakuntalainen ja mä satun tulee matsiin, näet mut katsomossa tai sen ulkopuolella, niin saa tulla myöskin kysyä, että pääseekö videolle. Mä oon pitkään halunnut jo päästä haastattelemaan aina näitä uusien paikkojen kannattajia, mutta tosi harvoin tulee sellaista chanssia, että pääsis juttelemaan kellekään. Eli jos sä oot kiinnostunut, niin tuu ihmeessä juttelemaan, kysy pääseekö videolle, jos sä oot vaan kiinnostunut, ja katsotaan mitä siitä tulee. Ehkä me saadaan uusi formaatti tähän meidän videosarjaan. Joka tapauksessa kiitos todella paljon, että sä katsoit tämän videon. Muista painaa sitä scrubi-scrubi-nappulaa ja myöskin likeä, jos sä tykkäsit tästä videosta. Me nähdään ensi videon parissa, mutta sitä ennen nauti Suomi-futista, nähdään ensi videossa ja moikka! Kuuli huhu, että sä et oo tilannut mun kanavaa. Mun vahtikoira Taavi. Mitä hän teet?